Kurme suojaa pallon sivurajalta yli. Hyvä jatko. Kuutsilta keskustaan. Tarvajärvi kamppailee maalta. Pallo pois, siinä on paikka Kuutsilla. 1-0! TPS tekee avausmaalin. Tsadeikä lunastaa lupauksia, saa loistavan passin Niklas Tarvajärveltä. Mutta Sadik tämän tilanteen kyllä hoitaa. Ensin pudottaa rinnalla. Tässä vaan huono kosketus palloon. Tarvajärvi ottaa sen Sadik. Ja katsokaa mikä viimeistely ammattipelaajalta. Lukemat ovat 1-0. Gerard Sadikille tämän kauden ensimmäinen TPS-maali. Se on yhteensä hänelle 19 maali Veikkausliigassa. Aikanaan 3 vuoden aikana 18 maalia Sadik paukutti FC Lahdelle. Rähmönen. Ääritalo ei pääse murtautumaan HJK-puolustuksen sisään. Manström. Hän nappaa kuitenkin pallon pois. Pennanen pelaa viereen. Sadik Kolehmaiselle. Nyt olisi Pennanen vapaana. Siihen myöskin jättö tulee. Pennanen lähtee määrätietoisesti keskustaan. Pelaa seinään siinä Kuutsin kanssa. Sitten lähtee Ääritalo. Vasuri ja sinne uppoo! Lopulta ylärimaa kautta sisään Mika Ääritalo 2-0. TPS:llä on kova meininki päällä. Se oli sellainen pomppupallo ja lopulta uppoaa viime kaudella 4 maalia tehnyt Ääritalo vie TPS:n 2-0 johtoon. Vielä uudestaan tilanne. Rinnalla haltuun ja HJK pelaajan jalasta pomppaa yläriman kautta maaliin. Tähän pelaajan jalkavälissä Ville Valleen yllä tehtyyn lukemaan 2-0. Ja kaikki lähti kyllä kolmikon Pennanen, Kolehmainen, Kuutsi hyvästä pelaamisesta tuolla kulmassa. Ennen kaikkea Pennasen seinä siinä oli hyvä Kuutsin kanssa. Sieltä pallo ponnahti Ääritalon jalkaan. 24. Veikkausliiga osuma Mika Ääritalolle, jolla ikää 25 vuotta. Lupavapapotkun on annettu ja Litmanen pelaa ringille vetopaikan. Ringin sisäsyrjälaukaus ja jälleen TPS välissä. Ja Heinikangas, todella suuri voiton arkkitehti tänään puolustuslinjassa, pääsee palloon. Ottelu päättyy TPS:n ja HJK välillä. Kesällä 2011 päättyy kotijoukkueen 2-0 voittoon. Maali 31. minuuttiin, Naci Kuutsi 1-0, syöttäjä Niklas Tarvajärvi. 39. peliminuutti 2-0, maalintekijänä Mika Ääritalo. TPS:ltä taktisesti erittäin vahva esitys. HJK piti palloa, TPS antoi HJK pelata ja pitää palloa, mutta ei päästänyt klubia maalintekopaikoille. Ja TPS muutamasta omasta paikastaan sitten onnistuu tässä sävelet tähän otteluun. Kuten nähdään, laukaukset menevät HJK:lle 18-7, mutta maali TPS 2, HJK 0.